No terve taas kerran. Nyt olisi taas Happy Wheelsia luvassa. Noin. No eipä nyt oikein mitään. Anteeksi on. On vähän väsynyt oleva. Okei. Se edellinen video niin jos katsoitte sen tai jos ette niin kannattaa katsoa. Ai jaha. Glitchi. Onpas kummallinen. Ylös. Jaha, ja se oli niinku heti siinä. Ja minä yritän olla kiroilun lopettaa, että niin tai no niin. Slim up. Oi jumakaan, taas tällä. Ei kai me nyt samaa oteta. Ei toi nyt niin uusi hieno juttu voi olla, että ota vaikka nyt tämmönen tästä. Slow. Miksi? No joo, olis kannattanut. Noin. Menee nyt ylös siitä. Mene varovaisesti. Yritetään pikkupoika. Okei. Ups. Voi jumakauta. Nyt tuli tehty pieni virhe. Sitä ei nytten. Sillä nyt ei varmaan oo väliä. Try survive. Kuulostaa hyvältä. Ota kurpitsa puolesta. Woohoo! I'm alive! Impossible. 100%. Kuka niin sanoo? No joo, on kyllä tää aika. Tai no, joo. Mikäs se tämä on? Oi! Vatta? Tää on joku tällainen homma. I don't wanna. Ei, Oh my leg. Oh, jeez. My God. Let's rock. Vai että tällainen kone? Minä mitään. No niin, nyt näkee. Taas. Alkaa käydä tulliseksi.
muitakin pelejä on luvassa niin kun, ei pelkästään Happy Wheelsia aleta tekemään, että on tulossa muitakin videoita. Whee! Ja se oli siinä. Käydäänpä ihan huvin vuoksi katsomassa, onko tullut mitään normaaleita tasoja uusia. Ja ei ole näköjään. No, ei se meitä haittaa. Kiljubas. I hate you. Screw you. Woohoo! You die. I don't like you. Alright. Ninja attack. Wee! I'm sorry. Sorry. Ooh, my penis. Shit. Woo! We are winner. Table race. Nää on kyllä niin outoja nämä kisat. Laitetaan pukki pöydälle. No. Oh my back. Oh cheese. Hyvä on muut. Ei me tällaista aleta vetelee. Vedetään nyt vaikka tää rope-swingi vähän se taas. No, ei tuolle voi oikein mitään. Noniin. Ja... Ui! Yes! Ei. Woohoo! We are winner again. Sanotaan muuta. Ai joo. Tässä tää Crazy Axe. Mennään niin nopeasti kun pystytään, niin katsotaan mitä käy. I'm dead. No ei pidetä tästä, ei laiteta nyt tai siis en laita nyt tästä videosta mitään 15 minuutin mittaista, mutta muistakaa tilata ja pistää like, että sois nyt moi!